Nyt me olemme käytäneet vähän enemmän aikaa puheenvuoroihin kuin oli suunniteltu, mutta toivottavasti ennen kuin me lähtemme ensin yhteisen kahvin, jos te ehditte, ja ennen kuin kaikki lähtee kotiin, toivottavasti on teilläkin kokemuksia, jotka te haluaisitte jakaa kanssamme tästä kysymyksiä tai kommentteja tähän session aiheeseen. Kiitos, tämä oli minusta kivasti rakennettu tämä Jani-tarina, eikö vaan? Kiitos, Pirjo. Muita? On iskenut päivän väsymys. Mutta toivottavasti teille jää päällimmäiseksi se, että toisaalta kaatumiset on kaikille ikäryhmälle ehkäistävä tapaturma. Se nivoutuu erittäin voimakkaasti ja vahvasti hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen tavoitteisiin. Silloin kun edistetään hyvinvointia ja terveyttä, samalla ehkäistetään tapaturmia. Ja jokaisessa ikäryhmässä voi olla erilaisia taustatekijöitä ja siksi kannattaa kohdistetus miettiä, miten ehkäisevä työ rakennetaan. Ja just niin, mielellään. Kiitoksia. Tämä oli todella mielenkiintoinen sessio ja katsaus niin kuin tosiaan niin sanotusti vauvasta vaariin. Mä sen verran vielä vinkkasen, että jos joku kiinnostetusta iäkkäiden kaatumista ehkäisystä, niin meidän hankeesitettä on tuossa jaossa. Voi napata mukaan, niin sieltä löytyy yhteystiedot ja muuta tarkempaa sitten. Joo, mä voin laittaa. Mulla oli kans siis mukana näitä listoja muistin, että jos haluaa ottaa, niin saa tästä ottaa tarkastelta. Okei, hyvä. Oliko mikrofonin pyyntö vai listat? Listat. Niin. Vielä viimeinen mahdollisuus kommentoida tai kysyä. Ja tuolta esitepöydältä, missä on toi ovi tuolta noin, kun tulitte sisään, niin sieltä löytyy kanssa ota puheeksi esitteitä ja laajemminkin tietoa A-klinikkasäätiöstä. Haluaisin sen vielä sanoa, että A-klinikkasäätiöllähän on erittäin paljon erilaisia palveluita ja myöskin nämä ota puheeksi verkkokurssit soveltuvat erittäin hyvin niin aikuissosiaalityöhön, nuorten sosiaalityöhön, mutta myöskin sitten iäkkäiden työhön, että jos ajatellaan kotia palvelu, vanhusten palveluhoitoa, niin niitä voisi soveltaa aivan hyvin sinnekin. Ja tätä silmällä pitäen, niin toivonkin yhteydenottoja myös meihin päin. Eli jos on jotain ideaa tai jatkoyhteistyötä sen osalta, niin mielellään olemme mukana, koska tälläkin hetkellä olemme monessa tällaisessa hytetoiminnan osassa mukana näillä ota puheeksi -verkkokursseilla. Eli ne ovat hyvin sovellettavissa ja hyvin joustavasti, että vaan luovuus on siinä rajana. Kiitos. Kiitos, ja viimeksi mä annan nyt puheenvuoro Sannalle, joka kertoi teille tästä mainostapahtumasta. Joo, eli tervekuntaverkostopäivä ja avoin seminaari järjestetään Espoossa keväällä, ja meillä on tuo oma verkostopäivä on tuo 22.4., mutta sitten kaikki on tervetulleita tuonne 23.4. pidettävään päivään, ja tosiaan paikkana on Espoo. Kiitos.